Jos muistatte, niin mä puhuin teille vähän aikaa sitten tästä elokuvasta kuin New Yorkin tuhon jälkeen vuonna 2019 After the Fall of New York, jonka on ohjannut Sergio Martino ja on italialainen elokuva vuodelta 1983. Ja siinähän mä uhosin sitten, että mä voisin katsella nämä kaikki pikkuhiljaa läpi ja tehdä jokaisesta tässä kirjassa mainitusta, onko näitä nyt 80 eri elokuvaa, tämmöisiä niin kuin ydintuhon jälkeisiä exploitaatioelokuvia, niin nämä jokaisen katsoisi ja niistä tekisin video. Ja tää tuli katsottua sitten melko lailla seuraavaksi. Elikkä Rats, jonka on ohjannut Vincent Dawn, tai siis Bruno Mattei. Ja tämähän oli sitten tää Severinin tää Rats Night of Terror tuli sitten Severinin alennusmyynnistä. Ja mä en ollut edes muistanut, että niin joo, tämähän on, totta kai tää on myös tässä kirjassa, tässä hienossa kirjassa After the World Ends. Ja siinähän näkyy Terrifs 3, Die Ratten von Manhattan. Jo. Nyt sitten ehkä mietit, että no miten se mukaan on sitten ydinsodan jälkeinen elokuva, jos se on tommonen kauhuelokuva sitten. Niin tässä on semmoinen porukka, joka on sitten selviytynyt ydinsodasta ja ne on asunut jossain maan alla sieltä sitten lähtenyt bunkkereista menee ja etsii sitten ympäri maita ja mantua kaikkea niin kuin mitä ne vois sitten hyödyntää, syödä ja tämmöistä ruokaa ja olla niin kuin pitää majaa ja tällä. Ja sittenhän ne päätyy sitten tämmöiseen kaupunkiin ja sitten siellä on semmoinen talo, mikä tarjoaa hyvän suojapaikan siinä ja näitä on joku 8 eri tyyppiä. En nyt muista montako niitä tarkkaan oli, mutta kuitenkin semmoinen vähän sekalainen porukka ja nämä on todellakin pukeutunut just tällainen niin kuin Mad Max-tyyliin, että on nahkatakkia, on niittivyötä ja kaiken näköistä hauskaa ja tässä on sekalainen seurakunta miehiä ja naisia sitten ja yksi näistä oli tämmöinen Video-niminen äijä, joka ilmeisesti tosi hyvä videopeleissä, kun se alkaa renkkaa sitä tietokonetta. Ja kun se renkkaa sitä tietokonetta, niin se järjestelmä käynnistyy. Siinä talossa on joku tämmöinen systeemi. Se on kaikkea niin kuin kastelusysteemiä ja sellaisia viljelmiä tämmöisiä ja sitten on niinku semmoisia ruokavarastoja siinä, että tää on selvästi ollut joku tärkeä paikka tää talo, mihin ne sitten eksy sitten ja mä en tiedä, oliko se tietokoneen käynnistämisellä nyt varsinaisesti tapahtumien kulun kanssa mitään merkitystä, mutta siinähän niin tapahtuu, että nämä rotat sitten alkaa piirittämään tätä taloa sitten, eli tavalliset rotat sitten ja kuten kuvasta näkyy, niin maan kautta siellä on rottia on kyllä niin kuin miljoona päin. Nämä rotat tässä elokuvassa oli siis oliko ne laboratoriohiiriä, siis semmosia niinku mitä on jostain myyty niinku koe-eläinkäyttöön niinku, että niitä sai silloin ostaa niinku ihan tolla ja ne oli värjätty mustiksi sitten vaan nää. Joo, tää ei ole todellakaan mikään, tiedätkö, eläinystävällinen elokuva, että silloin vuonna 1983, ei kun tässä lukee 84, niin kun tää on tehty, niin ei ollut semmoisia eläinsuojelulainsäädäntöjä kuin nytten, että sentään jokut asiat on nyt paremmin kuin silloin. Ja joo, mennään kohta siihen vähän niin kuin siihen rottien käsittelyyn. Mutta sitä ennen sitten, eli varmaan nyt ymmärsit, että elokuva on siis niin kuin tämmöinen niin kuin Night of the Living Dead kohtaa niin kuin Mad Maxi, eli tämä porukka sitten yksitellen kuolee siellä talossa, kun rotat niitä järsii ja tässä on verisiä ruumiita ja ehkä parhaassa kohtauksessa sitten tämä yksi nainen, joka menee sitten makuubussiin nukkumaan, niin siellä sitten rotta pääsee sinne makuubussiin ja sitten niin kuin annetaan ymmärtää, että se menee jostain kolosta sisään ja myöhemmin se rotta tulee sitten suun kautta ulos. Että tämä on todella classy elokuva siinä mielessä. Ja muutenkin classy siinä mielessä, että niin kun rotat hyökkää, niin joku selvästi kaataa niitä jostain ämpäristä, tiedätkö, ihmisten päälle. Ja tässä making offissa oli justiin se, että joo, tää oli ihan kauheata, tiedätkö, että kun niitä rottia kaadettiin sun päälle, tai hiiriä, niin ne oli ollut siinä niin kuin kaikki niin kuin sillit suolassa, tiedätkö, siinä ämpärissä tai laatikossa, missä onkin. Ja ne oli niin kuin paniikissa paskantanut toistensa päälle, että se oli niin kuin ihan täynnä hiiriä ja niin kuin hiiren paskaa niin kuin kaadettiin näyttelijöiden päälle. Niin jos mä olisin näyttelemässä siinä, niin mä otan, ei, mä en suostu tähän, niin kuin, en sitten niin kuin yhtään.
Mutta tämä elokuva on sangen viihdyttävä roska-elokuva. Siis tässä on älyttömän pöliää dialogia kyllä. Ja siis niin kuin just semmoisia what the fuck-kohtauksia. Niin kuin mistä nämä rotat yhtäkkiä niin kuin lentää? Tiedätkö? Ne rotat yhtäkkiä niitä alkaa pursua niin kuin joka niin kuin katon reunasta ja tällä. Et ei kai rotat tolla lailla niin kuin toimi, mutta nämä on jotain tämmöistä niin kuin supersukua rotille. Niin kuin, nämä on helvetin älykkäitä ja osaa väijyttää niin kuin isonkin ihmisen sitten kyllä, niin kuin, että se ei mahda niin kuin yhtään mitään. Kyllä tässä rottia sitten poltetaan ja potkitaan ja kaikkea ja tosiaan niin kuin sanottu, niin tässä ei ollut kyllä niin kuin semmoisia eläinsuojelulakia sitten kyllä, kun tätä tehtiin jo. Tän on niin kuin sanoin, niin on ohjannut Vincent Dawn, eli Bruno Mattei, Italian oma poika. Mulla oli aikaisemmin tää Blu-ray, missä on tää tupla feature, eli heidän edellinen elokuvalta Hell of the Living Dead ja Rats oli samalla Blu-raylla. Tämä voi heittää johonkin jorpakkoon sitten tää. Niin toinen tärkeä henkilö, mikä tässä on ollut tekijänä, mikä myös oli Hell of the Living Deadissä, on tietysti Claudio Fragasso on tehnyt monta hyvää yhdessä. Niin, Claudio Fragasso varmaan parhaiten tiedetään elokuvasta Troll 2 sitten jo. Se on myös kyllä ihan omaa lukuaan sekin leffa kyllä sitten. Tää aika verinen filmi. Tässä on paikoin aika goreisia kohtauksia. Se on aina plussaa tällä. Ja sitten täytyy se sanoa, että siis niin se yksi muija, malauta se kiljuu koko ajan. Siis vähänkin jotain tapahtuu. Niin kuin, jos näkee vaikka rotan, niin kuin, ihan yhden rotan jossain, niin, ja eikö se joku heti läppässyt sitä siinä sitten, että shut up, niin kuin tällä joo. Tässä on muitakin hyviä näyttelijöitä. Esimerkiksi mun mielestä Massimo Vanni ja Ottavio Dell'Acqua, niin molemmat on tuossa Robovaarissa sitten. Ainakin sitten toi Zombi 3:ssa on toi Ottavio Dell'Acqua. Kiva nimi, mä tykkään. Ottaviano Dell'Acqua. Dell'Acqua. Jotenkin sillä se äänet. Ja Massimo Vanni tosiaan, Robovar lukee tässä. Ja sitten on Geretta, siis tämmönen musta mimmi, niin se on tuossa Demonsissa sitten. Lamberto Paavan Demonsissa. Kyllä tässä on niinku tämmönen tosi kova tämmönen all-star casti tässä kyllä tässä leffassa. Mutta sitä oli sanomassa sitten tuossa aikaisemmin, että siis tämä loppu on sairaan siisti. Siis, tämä on jotenkin onnistunut niin kuin tosi hyvin tämä loppu, että siis se jättää sitä epämukavan fiiliksen. Vähän tämmöinen Twilight Zone tyylinen. Vähän ehkä apinoiden planeettamainenkin tämä loppu kyllä. Että niin kuin kaikki varmaan, joka on nähnyt tämän elokuvan, niin muistaa sen lopun sitten. En viitti spoilata tässä, jos se on vielä sulta näkemättä, mutta niin kuin, se on just semmoinen, että jos tämä olisi ihan killinä nähnyt, niin se olisi varmaan jäänyt kummittelemaan. Itse asiassa mä oon ihan killinä nähnyt, että tämähän oli meidän kaverilta Ossilta oli tää on alun perin tää kreikkalainen kasetti peräisin, että tää tuli katsottua joskus niin kuin, en tiedä, yläasteikäisenä jossain siihen huitteina, enkä muista nyt sitten, että ymmärsikö niin hyvin näitä tämmöisiä roskafilmejä, että mä muistan, että tää oli kyllä aika niinku gross, että tässä oli tätä niinku rotta tämmöistä gorea ja tämmöistä niinku nihkeitä tunnelmaa kyllä, mutta nykyään kun tämän katsoo, niin kyllä tämä on aikamoinen tämmönen niin kuin justiin kalkkuna festivaali kyllä tämä filmi. Tässä oli, mä kirjoitin Videospace-arvosteluilta typerät musiikit, mutta itse asiassa tässä 4K:lla nyt sitten Severiniltä mikä tuli, niin tässä oli myös soundtrack mukana. Se on aina, mä tykkään Severiniltä siinä mielessä, että niin iso monesti on tämä niin soundtrack messissä. Tässä on siis 4K ja sitten toi Blu-ray. Niin kuuntelin sen soundtrackin ihan yksinään, mutta ei se nyt niin huono ole kyllä se soundtrack. Se on vaan jotenkin tyhmästi ehkä siinä elokuvassa. Vähän tuntuu epäsopivalle se niin kuin monessakin kohtaa. Mutta niin kuin yksinään tämä soundtrack oli aika tämmönen niin kuin, uhkaavan kuuloista syntikkamusiikkia kyllä, mistä meikäläinen kyllä tykkää. Kuvanlaatu nyt ei mitään referenssimatskua tässä ole, mutta kyllä se kiistatta niin pieksee ainakin tää, mulla oli tää vanha Blu-ray, niin, missä on 2 leffaa siis samalla levyllä, niin ihan kiistatta pieksee sen kyllä menneen tullen kyllä. Ja Dolby Visionia ja HDR kyllä löytyy, mutta ei tässä nyt ole revitelty mitenkään sillä lailla kauheasti, että niin se olisi kauheita eroa
tehnyt. Mutta totta kai parempi kuva kuin 2019, koska tässä on se tosiaan se Dolby Visioni sitten kyllä. Sikana kaikkea ekstraa. Mä en edes kattonut kaikkea. Tässä oli niinku monta tämmöistä haastattelua. Esimerkiksi on Bruno Mattei ja sitten Claudio Fragasson haastattelua. Luigi Ciccarelli, Ottavio Dell'Acqua. Nämä oli pitkiä haastatteluja ja siis ne on italian kielellä. Ja hei, don't get me wrong. Mä arvostan, että se on siinä mukana, mutta se, että mä esimerkiksi monesti niin kuin katselen näitä ekstroja sillä lailla, että mä niin kuin työpäivän aikana mä pyöritän sitä ja kuulokkeet on päästä, mä kuuntelen sitä mitä ne puhuu. Mutta koska mä en osaa italiaa, niin mä en pysty niin kuin kuuntelemaan sitä sillä lailla. Joten niin kuin, mä nyt ajattelin, että okei, tässä on niin kuin, 2 tuntia ainakin näitä haastatteluja italian kielellä. Sori, mulla ei nyt vaan ole aikaa, että mä niin kuin, tiedätkö, istuisin perseltäni ja niin alkaisin kuuntelemaan niitä. Ja muutenkin nämä on vähän tämmöisiä. Miksi se sanotaan? No edelleen, don't get me wrong, se on kiva, että ne on, mutta vähän tämmöisiä niin kuin laiskoja haastatteluja, sillä ne monesti puhuu tosi paljon kaikista muustakin asioista kuin sitten tästä kyseisestä elokuvasta. Välttämättä itse elokuvasta ei edes muisteta kauheasti, mutta ylipäänsä niin kuin tästä italialaisesta tuotantokoneistoista puhutaan tosi kauheasti ja siis sillä että se on ihan kiva. Edelleen, don't get me wrong, mutta siis se, että niin kuin, olisi kiva, jos olisi toimitettu sillä. Sanotaan vaikka tässä olisi niin puolen tunnin semmoinen niin making of dokumentti, missä olisi näistä kaikista haastatteluista koostettu ne palat, että mitkä liittyy tähän Rats Nights of Terroriin ja sen tuotantoon. Niin se olisi niinku semmoinen optimaalinen sitten, mutta toi justi, että se, siis tässäkin lukee, että 3 tuntia hours of new and archival special features, niin 3 tuntia, niin no ei kaikissa puhuttu Italiaa, mutta niin kuin silti niin kuin se on aika iso rupeama kyllä alkaa niitä katsoa siinä sitten. Mutta mitä muuta tässä on, niin tässä oli tosiaan se Blu-ray. Nämä on muuten aika siistejä nämä etiketit jokaisessa levyssä. Ja mä arvostan sitä, että joka levyssä on niin kuin erilainen etiketti. Jopa CD-säkin on erilainen etiketti siinä sitten. Ja sitten tässä oli tietysti vielä tämä tämmönen Riffs 3. Die Ratten von Manhattan. Mä tykkään kyllä tästä Ratten von Manhattan. Ja tietysti mikä toi Riffs 3 on, niin se on Bronx Warriors. Eli siis jossain Saksassa tätä niin kuin markkinointiin Bronx Warriors 3. No joo, on tässä vähän tämmöistä New York-meininkiä ja tällä, mutta tällä ei kyllä todellakaan ole mitään tekemistä Bronx Warriorsin kanssa. Sitten ihan uusi artwork mun tietääkseni on tää slipcoveri, mikä on tääkin. Tosi siisti sitten. Kaiken kaikkiaan todella hyvä paketti ja jos oot italialaisen roskan ystävä, niin tää on kyllä enemmän kuin suositeltava sitten kyllä. Se vaan vähän miinusta nyt tästä Animal Snuffista, tiedätkö, että kaltoin kohdeltu näitä niin kuin viettomia luontokappaleita siinä, vaikka ne nyt on hiiriä ja tällainen koeelämiä, niin ei se sitä tarkoita, että niin kuin pitäisi niin kuin niitä sitten talloa ja liiskata sillain. Ei tää nyt mitenkään mehustele tai herkuttele sillä, mutta niin kuin, kuitenkin vähän semmoinen ikävä fiilis tuli siihen kyllä. Joo. Kyllä varmasti tulee katsottua toisenkin kerran. Rats Night of Terror, joskin mun mielestä Hell of the Living Dead on ehdottomasti Claudio Fragasson ja Bruno Matteen se magnum opus sitten, mikä on enemmän kattonut kuin tätä Ratsia, mutta kyllä Ratsi on aika hyvä, sekin kyllä. Joten Ratsille roiskastaan nyt sitten 3,5 tähteä ja ehdottomasti julkaisulle kyllä niin kuin 4 tähteä. Soundtrack ja hyvät ekstrat ja kaikki hyvä, ihan ok kuvan. Kyllä sillä mennään. Jep. Ootko sinä nähnyt Rats Nights of Terror ja mitä pidit siitä? Minä odotan sinun kommenttiasi. Paina tykkää ja tilaa kanava. Sitten katsotaan, että löytyyköhän tästä kirjasta jotain muuta herkkukamaa sitten, mistä voisi sitten tehdä niin vähän arvostelua. Oi, kyllä varmastikin löytyy. Moro.